Pääson mikseri. Tällä kertaa kuvataan uudenlaista videota mun kanavalle, mitä ei ole aikaisemmin nähtykään. Tällä kertaa mangetti kalastetaan. Tätä ei varmaan kukaan koskaan aikaisemmin tällä seudulla oikein tehnytkään, ainakaan videon muodossa. Mä oon niin hullurin kipeä ja ehkä jollakin tavalla haluan kokeilla aina uutta. Lähdetään testaamaan. Jenkeissähän mangettikalastus on yleistä. Mä oon nähnyt, no Suomessa Piisonin Mavia on muun muassa tehnyt mangettikalastamisen videoita ja sukellusvideoita, mutta ajattelin lähteä tähän juttuun mukaan. Ehkä tää on kopioitu joltakin, ehkä ei, mutta tehdään tää omalla tyylillä. Tää on myös 2 vuoden jälkeen ensimmäinen vlogi. Lähdetään katsoa mitä meille tulee. Seuraavaksi katsotaan mitä meillä on välineistöä, että meillä tää mangettikalastus toimii. Mä oon täällä reppu ja repun sisältöstä. Ei tiedä mitä täällä on. Ainakin pitäisi olla jotakin tähän liittyvää. Täältä löytyy hanskat, ihan perus. Kukka tai puutarahanskat. Ettei sormet mene likaisiksi, kun ei koskaan tiedä mitä terävää tuolta löytyy. Löytyy 25 metriä nailonnaro muistaakseni. Semmonen. Sitten toki muovipussi, jos sieltä tulee jotakin kuollon ruumista jotakin vastaava, niin voidaan pakata se tonne ja toimittaa poliisille. Sitten meiltä löytyy se kaikista tärkein, eli mangeetti ja siihen pikalukko. Pistetään mangeetti naruun ja lähdetään heittämään tää tonne ja ehkä saa se ylöskin sitä joskus. Ei tiedä, minkä kanssa. Sillalla ollaan ja tavoitteena meillä saada jonkunlaista saalista. Tässä huomattiin aikaisemmin, että tässä on lukkoja, joita niin kuin yleensä rakkauden osoituksena kaiverataan siihen etunimien ekat kirjaimet ja pistää lukkoja, heitä on vain jorpakkoa, mutta tässä on muutama heitto tehty. Ei vielä tapahtunut vielä mitään erikoisempaa, tai siis on tapahtunut, en näkynyt mitään erikoisempaa. Siellä on avaimia saatu. Hiekkaa kylläkin. Yksi meloja nähty. Sitä ei kannata heittää. Mutta katsotaan tässä kun puoli tuntia, tuntia. Vaihdetaan selkeä toiseen kuvauspaikkaan. Kalastelemaan, olisiko siellä mitään. Jos selkeä ei ole mitään, niin löytyy torista myynnistä pääsee. Heitin ensimmäisen kerran tälle puolelle jokea, niin saatiin toinen kalastusmagneetti. Eli sellainen.
täällä sillä lailla rupeaa puolitoista tuntia vahingossa. Kävinkin, tuosta löytyi muutama isompi metallinen objekti. Niitä me ei saa ylös millään. Soitin sukeltaan kavereissa, tulee joskus sen katsomaan, mutta me vaihdetaan sijainti toiseen paikkaan. Katsotaan mitä sieltä tulee, toivottavasti vähän enemmän kuin tuo magneetti, mikä meillä on. Let's mennä. Tultiin tänne laivalaitorille Saarenkylä, jos on tuolla toisella puolella lätäkkä. Tultiin tänne toiselle paikalle, tai oikeastaan tämmönen kolmas. Tässä on pari klippiä, kun me oltiin tuossa keskustassa siinä Muuramintien kävelysillan kohdalla, ja sieltä me ei saatu yhtään mitään. Se jäi koko ajan kivikkoon, me oltiin siellä 2 minuuttia ja lähdettiin vetää. Tässä on muutama klippi siitä. Kattakaa, että kuin säädettävää touhua. No, päätettiin sitten Arturin kanssa lähteä tänne Saarelahelle kalastamaan. Täällä on laivan laituri, johon Päijänteeltä kulkevat lautat tai tommoset laivat voi tulla pysähtyä ja sitten jatkaa tästä Lahteen tai Jyväskylään. Päätettiin tähän tulla kokeilemaan kalastusta. En tiedä, saako täältä mitään. Mulla on ainakin täältä tietysti 4 uistinta. Rapalla uistimia. Katsotaan mitä täältä tulee ja ehkä jotain muuta. Täällä on hyvä tämmönen maisumärkär tunnelma tuolla, kun vetää moottoria sahalla. Ja hands in the sky, I can feel the winds of change. You live and you learn, and I hope I've seen enough to make something right and make up for what I've lost. I was down, but things are low. Surprised by you, want you to make my heart feel as much as I know it should. I wanna get high on you, caught by surprise by you. Want you to make my heart feel as much as I know. You to make my heart feel as much as I know.